Uudessa teoksessasi on mukana urut. Miksi urut? No, urut on hieno soitin, jonka mä itsekin olen sitä aikanaan soittanut. Ja nyt tuli aika käyttää niitä. Mikä urussa tai urkujen soinnissa kiehtoo ja miten haastavaa urkuja on sitten käyttää? No siis uruthan on aika kiinnostava soitin sen takia, että siis sulla on käytettävissä monta koskettimistoa, jotka kaikki voi, kysehän on tavallaan niin kuin orkestraatiosta, sulla on eri värisiä sointeja, joita sä voit yhdistää, ja sit sulla on vielä käytettävissä jalat, eli semmoinen kolmen eri musiikillisen asian yhteen yhtäaikainen kuljettaminen on mahdollista, eli se on valtavan rikas soitin. Ja tällaisen ei tarvitse minkäänlaista tietokoneorkestraatiota tai muuta? Ei tarvi. Kyllä urut ja orkesteri, niin kyllä siinä on valtavat keinovarat. No, tuossa äsken kuultiin, että sävellät aina kun mahdollista maalla. Miksi? No siksi vaan, että siellä on rauhallista. Ei, ja siis musta tuntuu, että kyse ei ole pelkästään hälystä. Musta tuntuu, että kyllä suuressa kaupungissa semmoinen ihmisten energia jotenkin tiivistää ilman, että maaseudulla on niin kuin kaikin puolin rauhallista. Onko säveltäminen mielestäsi käsityötä? Säveltäminen on sekä käsityötä että henkistä työtä. Että kyllä siihen tarvitaan, eikä pelkästään sit älyllistä, vaan myös kyllä siinä pitää olla todella investoitunut kaikin tavoin. No mitä pidät postmodernista lähestymistavasta, jos ajatellaan säveltämistä? No jos se on sitä, että otetaan vähän barokkia ja vähän sitä ja tätä ja tehdään kiva kappale, niin en pidä ollenkaan. Semmoisena mä näen postmodernismin. Eli kyllä mun mielestä taiteen pitää tulla todella aidosti taiteilijasta itsestä. No, oletko seurannut viimeaikaista suomalaista kulttuurikeskustelua? Täällä on vähän tämmöinen, voisiko sanoa, korkeakulttuuri ja sitten uusi kulttuuriministeri törmännyt toisiinsa. Onko sinulle tullut tästä mitään ajatuksia mieleen? No siis Suomi on niin nuori kulttuuri, että meillä on niin paljon oppimista. Ja kyllä mä katson, että korkeiden tahojen tehtävä on tukea tietysti kaikkia kulttuureita, ja en mä kutsuisi korkeakulttuuriksi, en mä tiedä miksi käytetään tämmöistä, sehän on niin kuin haukkuma sana, ja kyllä mä katson, että sanotaan nyt sitten kulttuuriministerin tehtävä on tukea kaikkia taidelajeja ja yrittää nimenomaan poistaa tämmöisiä raja-aitoja taikka ennakkoluuloja. Et meillä on niin paljon oppimista vielä. Me ollaan niin nuori maa, että mä toivon, että näihin todella tärkeisiin asioihin, missä Suomi on niittänyt kansainvälistä mainetta aivan uskomattomalla tavalla, ja multakin kysytään joka kerran, mikä on se Suomen musiikki-ihmeen, mikä siellä on takana. Ja silloin mä puhun koulutuksesta ja mä puhun siitä asenteesta, mitä päättävillä ihmisillä tiettynä historiallisena aikoina on ollut suhteessa meidän kulttuurielämän tärkeyteen. Ja mä toivoisin, että se asenne jatkuisi yhtä hienona kuin mitä se on aikoinaan ollut. Mä vielä otan jatkokysymys. Onko, jos ajatellaan kulttuuriministeri Arhinmäen käyttäytymistä, niin provosoiko hän tarkoituksella? No siis mä en tunne kyseistä henkilöä ollenkaan. Mulla on vaan sellainen olo, että hän ei niinku tajua asemansa ollenkaan. Kuinka mielettömän tärkeässä asemassa hän on. Ja sehän on tietysti tosi vakavaa.